Elikkä päivää YouTube ja meillä kävi vahinko pikkuveljen kanssa. Tai siis mulla kävi vahinko. Veivailin tuossa meidän yläkerran käytävässä. Sitten lensi pallo vahingossa koneen virtapiuhaa päin. Ja piuha eli tosiaan munkin siitä seinästä. Sitten mä pyysin kovasti anteeksi. Nyt se pojaa tuolla alhaalla. Ei tarvi nauraa tai... Sitten... Niin mä teen tämmöstä lahjapakettia. Mä voin näyttää täältä. Mä teen omaa versiota tästä. Tulee vähän tyhmemmän näköinen. Kai mä ton rusetinkin ehkä teen. Voin mä tehdä. Kokeilla ainakin. Kai siitä nyt jotain tulee. Ei kai se näytä vähän tyhmältä. Kattaa tuohon kohtaan. Joo. Nyt tässä tuli pieni faili. Mä joudun korjaa tän uusiksi. Ei kauaa kestä. Sitten missä on keskiväli? Tossa noin 2. Sitten on joo. Nämä 2 tästä näin. Merkkasi vaan tulla et. Muista mikkä ne. Oho. Vois tähän tehdä joku hieno kynttiläkki sit vielä kunniaksi. Kun pyydän anteeksi. Tää ääni saattaa vähän huono tässä mikissä. Ei se varmaan haittaa. Pääasia, että kuulee jotain puhetta. Ja mulla on puhevika, niin voitte ihan rauhastua dissaamaan. Mä en välit. Keltaista tollain. Laittaa tuohon kohtaan mustan. Ja sit tänne tuohon kohtaan mustan. Nyt tulee yö. Sitten siitä aletaan 1, 2, 3, 5 keltaista sopiva. Tehdään just keltaisen. 5 keltaista tosta ylös. Sitten tosta. Tästä voi tulla vähän outo. Jotenkin vaikuttaa siltä. Sitten 3 viereen. Tehdään tällä. Juu, se tehdään noin. Sitten... No. Sitten keltaista tosta tonne. Sakali ei varmaan ymmärrä, tästä tulee vähän huono. Niin. Mä varmaan kirjoitan sit tuohon rusettiin.
mallikiviä tosta noin. Tuli sinne ihan kohtalainen. Te voitte kirjoittaa kommentteihin mitä mieltä te ootte. Siinä on mun lahjapaketti. Sitten noi piti pistää jonkin muun väriseksi. Pistää vaikka... Pistetään se oranssi mikä sielläkin on. Sitten... Juu, ihan nätti tuli jo. Sitten kylttejä. Toi on kyltti. Sitten vois laittaa oho. Sakali isolla. Elikkä tämä video laitetaan sitten Sakalin kanavalle. Mä käyn nyt lataamassa sen. Ja kirjoittakaa kommentteihin mitä mieltä ootte ja tästä nyt näitte malliikin vähän tästä ja nyt me pistetään latauksia ja sit mä pyydän Sakalille